Matti Rautajoki, hyvinvoinnin vallankumouksesta. Hyvää ja onnellista päivää sinulle. Mä olen kiinalaisen lääketieteen akupunktiohoitaja ja EFT-kouluttaja ja olen tehnyt tässä henkisen hyvinvoinnin valmennusta, auttanut ihmisiä saamaan tunteita tasapainoa tässä mun hoitohuoneessani. Ja tänään meillä olisi tarkoitus saada pieni maistiainen siitä, että miten me voidaan vapautua häiritsevistä tunteista EFT-itsehoidon avulla. Se on yli 6 miljoonalla ihmisillä käytössä jo ympäri maapalloa itsehoitotekniikkana tai sitten meillä terapeuteilla tehokkaana, välittömästi vaikuttavana hoitokeinona tunteisiin, vaivoihin ja sillä saadaan se keho jäänyt stressi pois. Se mantelitumake, joka siellä on ylikierroksilla, niin rauhoittumaan ja semmoinen rauhallinen, seesteinen flow-tila aikaiseksi. Jotenka seuraavaksi nyt meillä olisi tarkoitus tehdä pieni harjoitus, jossa sä näet, jos et ole vielä tuntenut, miten tämä toimii, niin pääset kokeilemaan ja sitten vähän mielenrauhaa nyt liittyen raha-asioihin. Ootko valmis? Lähdetään taputtelemaan tuossa kämmenen sivussa karatepistettä, eli tämmöinen akupunktiopiste, joka aina ladataan ne asiat, jotka meitä vaivaa. Ja seuraavaksi me virittäydytään tähän päivän ongelmaan, joka on raha-asiat. Se on ehkä eniten ihmisiä yleisimpiä stressin aiheuttajia, mutta nyt voi siitä vähän saada rauhaa. Nyt kun sä mietit tätä asiaa, virittäydyt tähän asiaan, taputtelet samalla, niin kuinka voimakas tämä tunne siitä, huoli, pelko, turvattomuuden tunne, epävarmuus, nämä negatiiviset kaikki tunteet, mitä sulle tulee ajatukset, niin kuinka voimakas se on 0-10? Laita sille joku luku nyt. Nyt kun sä mietit sitä, että mitä se saa sut tuntemaan, että rahaa on liian vähän, sitten on niitä laskuja ja jotenkin tavallaan se hallinnan tunne tuntuu vaikealta nyt, että se on kaos, se on ylitsesi kävelevä ongelma, jolla sä et oikein voi mitään. Et sun tilanne on tää ja pahalta näyttää ja tulevaisuus pelottaa. Joskus voi tuntea jopa alaselkä kipua, kun mietit tätä, koska aika usein se asia liittyy yhteen. Eli tämmönen tuen puute sulla on ja rahahuolet painaa. Nyt seuraavaksi lähdetään taputtelemaan sitten päälaelta tiettyjä akupisteitä, josta saadaan tämä tunne sieltä kehosta vapautua. Lähdetään taputtelemaan päälaki, kulmakarvat, silmäkulma, poskipää, nenänalta, suunalta, kuopasta, sitten rintakehästä. Solisluista alaspäin mennään tämmöiseen kuoppaan, jossa on arat pisteet, jos niitä tunnustelet. Niitä taputellaan muutaman kerran. Sitten viimeinen piste tässä perusreseptissä on kainalosta kämmenen verran alaspäin. Naisilla täällä rintaliivin hangassa taputellaan muutama kerta tätä pistettä. Sitten jatketaan vielä päälaki. Eli nämä rahahuolet, vastuu painaa siellä, raskaalta tuntuu hartiat, raha-asiat se on painaa ja se tuntuu tosi pelottavalta, tosi, että sä haluais ajatella niitä koko aika. Tai sitten sä vaan ajattelet niitä koko aika ja sä et saa niitä rauhaa. Ja se saa sut tunteen itses huonoksi, riittämättömäksi. Kaikkia negatiivisia tunteita, mitä se aiheuttaa. Nämä rahaongelmat. Stressi siitä, että miten sä haluaisit olla ja kun ne ei oo. Sulla voi olla siellä velkoja, pakollisia kuluja, jotka on liikaa. Se ahdistaa sua rintaa. Tuntuu ikävältä. Eli taputellaan vaan rintakehää, kainalaa. Siitä huolimatta valitset rauhoittua.
Valitse tuntea turvaa ja rauhaa kehossasi ja mielessäsi. Susta pidetään huolta ja kaikki vielä järjestyy, niin ne on ennenkin järjestynyt. Vaikka tällä hetkellä tämä asia painaa sun mieltä, sä valitset rauhoittua ja tuntee, että oot turvassa. Huoleton, stressitön, rauhallinen ja rento ja tunnet olosi hyväksi. Päälaki, kulmakarvat, silmäkulma, poskipää, nenän alta, suun alta, rintakehää ja viimeisenä kainalo. Sitten puhalletaan vielä ulos. Sen jälkeen vähän havainnoidaan meidän olotilaa, miltä meidän kehossa tuntuu, miltä meidän mielessä tuntuu. Onko sulla rauhallisempi, tyhjempi, turvallisempi ehkä, rauhallisempi, huolettomampi olo? Ja mikä luku on nyt stressi siitä? Huomaat, että mitä siellä tapahtuu. Hyvä. Kiitos, että osallistuit tähän. Seuraavaksi mä toivon ja kutsun sut mukaan, missä allakin on ilmainen sähköpostikurssi, alkeiskurssi stressivapaaseen elämään, jonka kautta sä saat lisätietoa tästä EFT:stä, ohjeet, miten hoidetaan arjessa tunteita, häiritseviä tunteita, vaivoja, saat stressin poisto, rentoutusta. Ja sitten vielä alla mailla on olemassa mahtava ryhmä, hyvinvoinnin vallankumousryhmä, jossa sä saat vinkkejä sun hyvinvointiin. Mulla on siellä sulle ilmainen koulutus kiinalaisen lääketieteen perusteista, teorioista, josta sä ymmärrät, että mistä kaikki vaivat johtuu, mistä tää uupumus, väsymys, stressi, miten ne liittyy sisäelimiin, mistä päänsäryt, vatsasuolistovaivat ja niin edelleen johtuu. Ja sitten tunnelukkokoulu, eli mulla on mitkä ovat tunnelukot, miten ne, mihin ne liittyy pessimistisyys, uhrautuminen ja niin edelleen. Ja mitkä on ne sun tunnelukot ja miten niistä päästään. Joten tule mukaan ryhmään, nähdään sielläkin ja samalla varmistat, että saat nämä tulevat maistiaiset myös. Kiitos kun osallistuit. Moikka!